Hei, hyvää 17 luukkua. Tänään jaksaisi ehkä tähän luukkuja, mutta kun ei ole ideoita. Hitsi kun loppuu ideat kesken. Ja sitten kun hitsin kiire koko ajan. Ja hitsi kun tää kamera painaa. Ja hitsi kun mä mietin, että mietin semmosia tosi klassikoita, musikaaliklassikoita, mitkä on ihmisten mielestä hyviä. Koitin miettiä, mikä niitä yhdistää. En oikein keksinyt. En mä kyllä miettinytkään asiaa kuin 10 sekuntia. Joku siinä on, ja ehkä se on myös se, että, mutta kun on myös itsenäisenä teoksina silleen hyviä, aika monet, tai useammat. Mutta mä sitten tiedä, että olisiko mun tässä musikaalissa, niin olisiko tässä kuitenkaan sillä lailla, että ne toimisi itsenäisenä teoksina niin hyvin. Joten teos musikaali tekisikin semmoisen, missä ne kaikki toimisi itsenäisenä teoksina hyvin. En mä usko. Sitten se ei edistäisi sitä tarinaa niin hyvin, koska musta tuntuu, että itsessään ne laulut on aika semmosia, että ne niinku vie sitä tarinaa eteenpäin. Ne ei jää paikalleen välttämättä ihan sillä tavalla. Ja sitten mitä tuli siihen, mitä puhuin jossain aiemmassa videossa siitä, että on hankalia, tai silleen, että koittaa mahdollisimman selkeästi sanoa kaiken siinä laulussa. Eikä silleen, vaikka mietin, tässäkin on laulu, mitkä perustuu, tai mitkä on sovellettu runoihin, tai näin edespäin. Niin niissäkin on aina, että ne on, tai ei aina, mutta aika usein, että aika monta kertaa saisi kuunnella ja lukea läpi, että tajuaisi, mistä siinä lauletaan tai kerrotaan. Niin en halua semmoista tehdä. Enkä välttämättä osaiskaan hyvin pitkälti. Tästä oli joku toinenkin juttu. Tää mietin. Tänään sitä kuitenkaan muista. Sanoinko mä, että hyvää... Oliko 17? On hyvää 17. Hitsi pitää tehdä 18 luku. Mistäköhän siinä puhuis? Oletko mä mietin, mikä se oli se juttu? Tää mietin eilen ehkä. Silti tuo äskeiseen, eli siihen, että tarinaa, että se laulu vie tarinaa eteenpäin. En mä muista, mikä se juttu oli. No, näin siinä käy. Hitsi kun väsyttää. Hei, miten se olisi, jos tekisi aina videon silleen, että tekisikin aina luukku. Olisi pitänyt keksiä alun perinkin tää. Silleen, että aina olisi joulukalenterin luukku ja sitten se vei sitä joulukalenterin tarinaa eteenpäin. Että joka päivä olisi joku uusi laulu, että jos on sellainen musikaali. Sitten voisi olla vähän toistaisi itseään ne juoni siinä ehkä silleen, että olisi silleen, että hitsi, kun mua väsyttää. Eikä jaksais tehdä joulukalenteria enää, mutta pakko se on tehdä, pakko se on tehdä, koska siitä nyt on, joo, eipä ole enää 50 tilaa ja en tiedä minkä takia. Joulukalenteri aikana on tullut 3 ja lähtenyt 1, paitsi jos se 1 on myös semmoinen, joka aloitti tilaamisen ja sitten se poistui, ja silloin on tullut vain 2 tilaajaa. Mä en keksi 50 ihmistä, jotka olisi voinut tilata mun kanava. Joten sikäli ihan hienoa, että on niin monta tilaajaa. Olisi hyvä tietää ketään ja niiden lisäksi ketkä on laittanut julkiseksi ne. Hetkinen, tämähän oli sama kuin... Tää olikin kääriä, mutta vaan vähän alempaa. Hitsi, kun keksis, ketä seuraa mua. Kun en tiedä, kuin pari nimeltä.
Ei, hetkinen. Nyt ei ollut mitään ideaa tämän päivän luukussa. Semmoista se joskus on. Tämä olikin vähän tämmönen. Sanoinko mä jotain? Niin mä lähinnä mietin sitä, että aika paljon on lauluja missä. Mutta sitten toisaalta taas poppilauluissa, mitä kuuluu Radio Suomestakin kuuluu koko ajan. Niin meikäläinen ei oikein. No en sillä lailla. No se pitää sanoa, että ne tuntuu vähän irrallisilta sillä tavalla, että jos radiossa soi yksittäisiä kappaleita, missä on tosi selkeä ne sanat, mitä sanotaan. Silleen, että siis ihan täydellisesti vaan sanotaan, että no tällä lailla näin. Semmoinen aika yksinkertaisesti. Niin ei se anna oikein miettimistä sitten. Siinä voi ehkä olla silleen, että joo, no kyllä se ehkä siltä tuntuu. Ja semmosissa lauluissa ehkä toimii meikäläisen mielestä paremmin semmoinen, että ei oikein tajua sanoista mitään. Niistä on pakko kuunnella monta kertaa, että tajuaa. Mutta jos tajuaakin heti, mitä sinä sanotaan, ja on silleen, että ei, tää on mun juttu, niin sitten voi heti olla silleen, että joo, ei, tää on mun juttu. Mutta musikaalissa se onkin hyvä juttu, koska sitten pysyy siinä juonessa mukana. Ja sitten tuli myös mieleen se, että ei kun niissä oli se juttu, että eipä välttämättä ole yhtäkään laulua, mistä tulisi sitten mitään klassikkoa. En usko, että musikaalistakaan välttämättä tulee klassikkoa. Haittaako tuo? Muutenkin se on vähän semmoinen, tiedättekö, kun no joo, meneekö öyhöttämisen puolelle, jos sanoo, että se on vähän samanlainen, että jos saa johonkin taidejuttuun tai semmoisen tekemiseen jotain paljon rahaa, ja sitten katsoo vaan muutama. Ja sitten siitä sanotaan aina, että no, että eikö se idea pitäisi olla, että se tuottaa jotain. Ei tuota tämä ainakaan. Ei tästä kyllä saa rahaakaan. Ja mikä mun pointti olikaan siinä? En muista. Tää oli vähän tämmönen video. Hyvää 17 luukkua. Sitten mennään 18. Katsotaan, keksinkö mä siihen jotain tässä. Sanoinko mä 16? Mä tarkoitin 17 luukkua. Hyvää 17 luukkua. Ja mennään suoraan 18 luukkuun. Ops! Tästä näin.